Ihan mahtavat puitteet. Kyllä, kerta kaikki. Sopivan vaativat koreografiatkin, onneksi on ollut solistaja tuossa. Niin, Hienoa, että hieno. Täytyy sanoa, että on uskomaton fiilis. Ville, ravintola pöytään okseta, Ville naurenti. No ei minkäänlaisella tanssitaustalla, niin kyllähän siinä vähän on semmoista niinku rytmin hakemista tietysti joissain paikoissa. Onhan siinä ne omat haasteet tietysti. Niin, koitko varmaan jotenkin sulattaa se siihen laulufiilikseen, niin me luulet, että sieltä se hyvä tulee. Kyllä sen saa puristettua tuota pakaroista. Ainakin nyt tuntuu ainakin hyvältä, että tässä on kuitenkin vielä mitä syö nukkuu välissä. Minä lähden Pohjois-Karjalaan.